Älkää lyöstykö, mutta kyllä pian täällä rävähtää estraadilla. Olika folket har ökat på den här korta stunden. Kan det vara möjligt? Nej. Vad är det? Onko ollut aina kauppamies? Oikein sydämestä asti. Ihan totta. Ihan totta. Äidin maidon mukana tuli jo. Hyvä takki tästä. Tämmönen. Tällainen. Tämmönen näin. No jos minä maksasin esimerkiksi nyt tästä 425 markkaa. En saa sillä. En saa. Et saa. Mutta tarjottuhan se on hyvä. Tarjous. Sillä minä ostan XL. Ja se on voimassa. Koetapa päälle. Mistä päin te näitä ostatte sitten? Mistä ne tulee? Made in. Tuolta ympäri maa. Tiedätkö mistä se on tehty? Totta kai. Koetahan päälle. No mutta koitetaan nyt. Minulla on koskaan ollut tollaista nahkatakkia. Minä uskon, että työkaverit kyllä nauravat minulle, jos minä tulen tollasella takilla. Kuule, mitä ne tarkoittaa tommoset, kun on 3 tommosta pistettä tossa? Se on niinku meriviisi. Et tiedä. Meriviisi. Onko se salaista? En mä tiedä. Jos minä laitan sen tuohon noin. No niin. Ja sitten nahkatakki päälle XL. Mitä XL tarkoittaa, tiedätkö? Sopiva. Kuinka vanha sinä olit, kun sinä myit ensimmäisen asian, minkä myit? Muistatko? Muistat? Et muista. No mikä se oli? Hevosia. Myit hevosen. Hevonen. Muistatko mitä sait siitä hevosesta? 1875. Joo. Minä olen aika leveän näköinen Nimenomaan. Joo. Mahtaiskohan Oikein naisiin? liikemiehen näköinen. Nimenomaan, joo. Vaikuttaisiko naisiin, jos minä No ottaisin voi, että tämmöisen nehän takin? kuule juoksis ihan kuule kieli pitkällä. Tuommoisen herrasmiehen jäljestä. Kuule, mitä nainen merkitsee sinulle? Se on hyvä, se on niin onnenpeli. Onko? Se on onnenpeli. Onko sulla ollut? On. Niitä on monta. Ihan totta. Ihan totta. Kuinka monta? Onko sä laskenut? Mä kun panen tuommoisen kuteen päälle, niin voi että. On makeen näköinen mies siinäkin nyt. Kyllä tämä on. Aha, minä tarvitsin 425. Pitää tässä vähän sitten. Annapa 600, niin minä annan. 600? Niin. 600. Kuule, minä funtsin. Onko tämä oikea? Elä funtsaako se pitää Onko ostaa? tämä oikea nahka? Niin. Onko tämä oikea nahka? No nähdään sinä sen. Eiku, Se on hyvä pusero. se tuoksuu vähän kyllä muoville minun mielestä. Se on hyvä pusero. Hyvä pusero, mutta tuoksuu muoville ja ei on. Onko nahkaa nyt sitten? Sinähän sä näet sen. Näen. Se on nahkan näköistä, mutta tuoksuu Se on muoville. hyvä pusero. Sulle passaa justi. Tykkäätkö? No minä ajattelen, se on 600, se on aika paljon kyllä rahaa näinä aikoina. Ostaako ihmiset vähemmän nykyään kuin ennen? Ostaahan ne nyt. Menee huonosti. Kelle vain käypyy, niin kuin teillekin kävi toi hyvin. Joo. No mutta minä nyt ajattelen tätä sitten vähän. Jaa, ajattele, kun sun pitää ostaa. Pitää ajatella, että näin suurissa kaupoissa pitää ajatella. Kyllä. Paljon sä paat sen 420 markan päälle? No, minä ajattelen, minä kävelen täältä niin hirvittävän pitkät ja suuret jonot ja kauheasti on näitä kauppakojuja. Täällä on varmaan muitakin myyjiä. Katso, tämä on markkinat ja se on myynti ja osto, niin sehän on markkinahomman nimi. Ja se tinkaus, se vasta sitten on. Paljon sä paat sen päälle? Tarjouksen päälle? No minä tulen sanomaan sitten. Minä olen hidas ihminen tällä tavalla, ajattelen kun on näin isosta asiasta kiinni. Nyt minä otan tuon takin. Tämä on minun hieno takki. Tästä minä olen pitänyt monta vuotta. Se on hyvä sateessa. No anna se raha, minkä tarvitset ja asian kunnossa sinun takki. En minä nyt. Kun se ei ole nahkaa. Naista, joka on miehen mieluinen nainen. Hän on miehen herkku, hän on miehen makupala. Oi, hänessä silmä lepää. Wow, mikä nainen, hyvät ystävät. Nyt ilojuhlat ylimmillään. Tämä on riemujen temppeli, tämä on ilojen kabinetti. Oi, täällä riemu riittää, täällä ilo piisaa. Ei ole riemulla rajoja, ei ole ilonpidolla laitoja, ei lainkaan. Hyvät ystävät, ja näytös alkaa aivan pienen hetken kuluttua. Näin, hyvät ystävät, tervetuloa. Kyllä, näytös alkaa aivan jo pari minuutin perästä, joten sinne vaan kuin synnin sumuun, kyllä.
Se näytös alkaa aivan pienen hetken kuluttua. Aika rientää, kello käy. Nyt sieltä ulkokentiltä saakka. Nyt kiirettä kinttuihin vipinää varpaisiin. Joutuu. Mutta kiireesti, hyvät ystävät, näytös alkaa aivan pian. Aika rientää, kello käy. Joutuin. Kiirettä kinttuihin vipinää varpaisiin. Joutuin, hyvät ystävät, pitäkää huoli, että olette itse paikalla. Tasan tismalleen sillä hetkellä, kun näytös alkaa. Se on seksiä, se on sähinää, se on souta ja säpinää. Se on sitä, sitä. Ja nyt on todesta kysymys. Se on markkinarako, se on täällä. Päivää. Okei, sport. Tja! Hei. Ja hei. On hauskaa. Onko Björn? Tää on striptease. Täällä on muuten naisten näytös, ettei täällä miehen munaa näyttä ollenkaan. Onko näin? Heippa. Oliko ennen, oli täällä Tammisaaren markkinoilla niin kauhea miesripparit. Kaikki kylän naiset kaunisteli, sillä on niin mahtava elin. Ihan totta. Oli. Ai, kun sinä puhut. Eli... Vart har jag riktigt lagt mitt huvud då? Och nu har de problem med de där pojkarna som var ute och kissa. Och hunden är där också. Koira on täällä, no nu är den också. Ai. Nästan som man ska vara hemma. Ska hon klä av sig nu riktigt helt då? Men det hon gör så. Ja, hon ser det hart ut. Oletko sä vapaa? Juu, kyllä, minä olen vapaa. Minä olen poikamies. Oikein Eikö sport. äiti kiusaa? No äiti on aina äiti. Kulta. Oi. Pussi. Paremmin paraply. Paremmin, herregud, pussi. Kiitoksia. Oi, kiitos. Se on äästi. Nu soi tiedän. Onko tää sun mielestä semmoista halventavaa tämmönen kuin on nainen? Ei oo. En mä katso tätä naista niinku halventaa. Katsokko, tää on esitys vaan. Tää ei oo mitään pornoa. Ei tää pornoa. Niin, tää on siis sanotaan, tää vois niinku tämmönen näytös. Niinku vähän verrata niinku teatteriin. Siinä on semmonen oma viehätys. Sama tässä on oma viehätys, kun tätä kattelee. Tää on niinku ajan vietettä. Tällä tavalla näin, että kyllä näytös oli varmasti hyvä. Kaikki olivat silmin nähden tyytyväisiä ja ikionnellisia. Ja tällä tavalla taputtelivat suuria karvaisia kämmeniä vasta tusten nämä herrat.